No niin, tässä on kaikille, mä oon Kossu 007, ja nyt mä teen tämmösen videon, missä mä pelaan katsojen kanssa piilosta. Elikkä me pelattiin Jooniksen ja Endun kanssa Forttia, ja me löyttiin Fortti-striimi, missä tyypit pelas mun piilosmappia. Ja sit me kysyttiin, että päästäis me pelaan niitten kanssa, ja me mentiin pelaan niitten kanssa, ja mä tein tästä nytten videon. Että kiitti kaikille, jotka oli täällä videolla mukana, oli hauska pelaa, ja en mä tiedä, tää oli aika jännä silleen pelata näiden kanssa piilosta. Mut joo, että toivottavasti pidätte tästä videosta, jos tykkäätte, niin muistakaa, että tykkää. Jos koitetaan saada tälle videolle 5 tykkäystä, olisi loistavaa, jos saata se. Ja jos haluatte tukea mun videoiden tekemistä, niin käyttäkää Fortnite Item Shopissa, aina kun ostatte jotain sieltä, niin mun supporta creator koodi kossu-007. Ja se koodi aina lähtee 2 viikon välein pois, että se pitää laittaa 2 viikon välein aina uudestaan, että muistakaa myös tehdä se sitten. Mut joo, että toivottavasti pidätte tästä videosta, tätä oli tosi hauska tehdä. Ja nähdään sitten seuraavalla videolla tai streamillä. Ai vittu, mä astuu niskaan oikeesti, mä oon varmaan hakannut vittu takaraivoilla vitu mukulla tai jotain. No kun sä leijuit liian korkealle, niin katto tuli vastaan ja niskat meni. Joo. Mä osasin. Hei Kossu, jos sä kuulet mua sanoa jotain. Jotain. No niin, kyllä se tietää. Mä osasin just joo enää. Siis onks toi aito Kossu? Ei. Onks toi aito Kossu? Mun mielestä se kellään kimeä ääni jää, eli Kossu. Okei. Hei, Kossu jää. Mä jää. Mä pääsin hyvää piilohtia. Joo, mä pääsin vähän itees. Joo, mäkin pääsin. Mitä? Joku on ihan varmaan. Kossu, katso korkealle. Ja näet anime jumalan elementissä. Oot sä siinä? Sä oot. Mihin sä hyt? Chosen one. The chosen. Tää on huono peli, koska mä oikeesti juoksin sen vitusti nopeampaa, jos mä voisin laittaa kädet senään taakse. Miten ihme se on Naruto Rani? Mikä ihme se on? Silmissäni on juutalainen. Me ollaan kaikki jääty jo. Eikö siis kun me kolmesta oltiin tässä näin, niin... Nani? Kato, nää tietää, Kossu, sä oot jälkeen jäänyt, nää tietää. Niin. Mä oon mun koti poikia vittu oikeesti, en mä tiedä onks mä poikia, mutta kun sun haluatko sä kuolla? En! Tää oli viimeksi yhtä huutoa, kun mä pelasin piilosta, noniin. Mene! Ei, poikakaan kysy, mitä sä teit työllä. Let's go! Noniin, Lyijy ja Jooniks enää. Essos, mä toin Endo. Rauhoitu! Vammanen. Okei. Mä luulen, että sä olet tapella vittu. Okei, eikä Lyijy vielä. Hei Lyijy! Meillä on hyviä tässä. Mulla on sellainen diili, mä voin lähettää sulle animetissa se kuva, jos sä kerrot missä oot. Oisko mitään? Älä! Mistä? Missä ne shot? Omaa tekemät. Ai sun! Tupla plus. Ai sun miestissä. Ves, mä löysin sen, mä oon parasta pelissä. Hello. Laske päästä! Sä sulaudut hyvin siihen. Vitu rumaa sikaa. Tää on mäkkäri, mitä haluat tarjota? Ai mitä haluat tarjota? Yleensä mä menen mäkkäriin ostaa jotain, mutta... Isäntä! Luistella on vähän! Isin luokse! Muutalas tulostaa! Ei tää, ne juutalaiset! Ei tänne juutalaiset! Mä kuulen ääniä mun päässä. Ne puhuu koko ajan. Tiedätkö kuka mikä starteri on? Siis joo, niinku se Pokemon, niinku Charmander. Mieti samaa, tosin pulpasen. Mikä on paras? Mikä sun wife? Pikachu. Oota, mun wife on se. Joo, sekin on. Onks sun lempi wife on Pikachu? Mä näen jo, kuka siinä tykin päällä on? Ei kuka oo tykin päällä, älkää menkö sinne. Nyt alas täältä, tää on tää Nalle ampuu ton pizzapitin tällä tykillä. Älä ammu pizzapittiin, mä oon täällä, eikö en oo? Oh god, oot sä jääny? Rob, miten tää tykin päällä? En pidä, tulee toinen jääjä. Okei, joo, hyppää tonne pensaikkoon. Ei, se on Jostin. Oh god. Mitäs teille kuuluu? Meillä on 4 meidän perässä. Mitä? Hyppää toi pensaikko. Se tippui sinne! Aloitko sä mulla? Rip vallu. Se vaan hiihittää sinne. Ketkä ei oo jäänyt? Minä ja sinä. Mä oon jäänyt. Okei, minä ja Endo. Mä pääsin karkuun äsken. Mä oon niinku sulautunut joukkoon niinku... Niin mäkin oon sulautunut joukkoon. Mä oon niinku... Niinku... Mä oon niinku anime... Onks se siellä roskiksessa, Endo?
Joo! Jesus Christ. Missä Endo sä oot? Endo juoksee täällä! Endo vain pääsee karkuun jossain. Mä olin jäänyt Vansku. Mitä liian? Okei, Endo jäi. Noniin, minä oon jäljellä. Tämä on paskapeli, eikö ne ideaali tehdä tämmönen vitun pikselimessä, saatana? Katsokaa kaikki roskikset. En mä oon roskiksessa. On se roskiksessa, se ei asu siellä. Jaa, kiitti. Kossu on tän... Mikä tää onkaan tämä vitsin... Mikä tämä on? Mä en oo vittu kala, mä oon anime jumala. Hello! No! Joku tuli sillä rispillä. Ottamaan kossu kiinni, se on täällä talolla! Onko on niin? Likainen rotta, likainen! Ottakaa se kiinni! Sä käyttää ylinkärki käteen! Ei se karkaa! Ei! Mikä juke? Mitä vittua? Siis mä oon vahvaa kattu, että mikä mä ees mua? Se on se on! Let's go! Mä oon ihan jumala tässä pelissä. Keskirakennuksessa. Oikeesti, jos nää vitun muut pillot ees tullu mun eteen, mä oisin vittu tappanut sut. Kossu on tuolla! Että tää löy on mua. Jooniks, mene se perään. Mä löysin sut jo. Et pääse, jää se pippu! Teidän pitää saada mut. Ja sekin tippuu. Mä tuun sinne vielä. Joo, tuutteks se? Ai, tuutte vai? Mä en tiedä mistä ootte, mä vaan ootan... Jooniks, mene nyt. Sekin tuu rinkaan tippuu. Mitä sä teet vielä? Oon jäänyt. Niinku noin, ei noista renkaista voi hypätä. Ei vaan pääse. Parannan ne. Noo. Oh god, se pääs! Se pääs! Mä näen sen! Sotilahti liikettä! Mä en kyllä äänet. Mä vaan jukkeen tuntiin. Tää oli hyvin, lyhyä. No niin, Kossu kyllä on niin vitun mulkku jätkä, että se voi jäädä kyllä tosta. En mä oon jo, mä jäin jo ekaan kerran. Okei. Mä kuulana. Niin, mäkin on kuuroa, kuka tää huuta? Niin, kuka huuta? Kuka on jääny? Joo, onneks. Hei, jos Jumalalla on lapsi, onks animekodilla lapsi? Me pois, älä tuu tänne, älä yritä. Toivottavasti ei. Älä yritä käydä. Ei, mut mulla on isä. Mulla on isä, sen mi on Hege. Sä pois, sä löyjön. Kuinkahan monta kertaa joku on tapet? Mitä elämä? Mä kuolin jo. Kuka tappaa toisia, ketkä on jääny? Kuka on jääny? Kuka ei oo jääny? Minä ja Endo. Taas. Minä. Taas. Mä voin antaa vinkin, Kobe. Ai Kobe, no niin. Ei käyttäkää helikaa, ei kun siis koripallokenttä. Täällä on semmonen paikka, missä on koripallo. Niinku koripalloja. Niin, en nyt niinku tiiä, että missä se vois olla. Niinku... Löytyy! Kukaan. Mä annan semmosen vinkin, mut löydetään kohta. Täällä mä oon lähellä pyörii koko ajan tyyppejä. Mut ne niinku kävelee vaan ohi. Vitsi oikeesti! Mä näen Endo, moi Endo! Juokse! Moi! No vittu ettii mua. Joo, mä mietin, mä etin täältä jotain mitään. No! Sulla ei hakkuu, bitch. Yes! Kiitti! Kiitti! Ajala! Tää tullaan! Oh god, mä jäin jumi oveen. Ei oo ensimmäinen kerta. Ravintolas! Get the club going up. Oh, get the club going up on a Tuesday. Get a girl and a... Hetkinen, mä just juketin sut. Mä just juketin sut, Vallu. Joo, mä kadotin yhden taas. Mä näen itteni monesta näytöstä täällä, ja tuolla jotain Vansku. Päitä tulee tuolta seinästä. On niin, tuu pois piilos, sä voitit. Se on tässä juttu. Mä voitin. Okei, mä voitin. Kossu, missä oot? Sulla on niin tuima ilme. Ei se mahu. Sä oot niinku sotaa jalava, silleen, että kukaan vittu tulee tänne.
Jos kukaan tulee tänne saatu... Jumala vittu syystäkin. Tämä tää on hyvä peli, en tiedä missä. Me voitetaan. Hei, Endo mulla! Sori, sori. Hei. Hei, nyt sun pitää hakkaa, sun pitää hakkaa. Eikö ole? Hei, Endo jäi. Kossu, mä tuun. Kossu, mä tuun. Kossu, mä tuun. Endo jäi. Endo jäi, sä jäi. Tuu. Endo, sä jäi. Tuu, Endo. Sanoitko sä tuut? Mikä Vart? No niin, mä tuun nyt. No niin, joo, tää on hyvä peli. Mä tykkään tästä pelistä. No niin, koittakaa vallottaa tää meidän mesta. Ai, Endo se jää. Kossu! Mä voitin Ultimate Betrayal, jee. Yeah.